Tervetuloa taas tänne innovaatiostudioon. Me puhutaan tänään Etelä-Pohjanmaan korkeakouluyhteisön ekosysteemistrategiasta 2030. Eli hankkeessa New Knowledge Interface, uusi osaamisen yhdyspinta, on rakennettu Etelä-Pohjanmaan korkeakouluyhteisölle ekosysteemistrategia, ja siitä tänään mun kanssa on juttelemassa Kolehmaisen Jari Tampereen yliopistosta. Tervetuloa. Kiitoksia. Tämän hankkeen puitteissa tehdystä strategiatyöstä tai siinä kartoitettiin alueen kärkialojen nykytilaa. Ja osaatko sanoa nyt, että missä me ollaan niiden osalta nyt ja mihin suuntaan me ollaan menossa? No ensinnäkin on hyvä asia, että Etelä-Pohjanmaalla ja Seinäjoella on jo niin kuin pitkään tunnistettu ne tietyt kehittämisen painoalat. Kestävät ruokajärjestelmät, uudistuva teollisuus, sen sisällä esimerkiksi digitaalinen valmistus, lasten ja nuorten terveyden edistäminen ja hyvinvointi, ja sitten tavallaan niin kuin läpileikkaavana kasvuyrittäjyys. Ja nämä painoalat on niin kuin ekosysteemirakenne mielessä keskenään hiukan erilaisessa vaiheessa. Ja kaikkein pisimmällä tietysti on tämä ruokajärjestelmä ja tämä teollisuusteemat, koska niitä on viety todella pitkään jo eteenpäin, ja ne on sen tyyppisiä aloja, joissa on ollut aika luontevaakin tällainen niin kuin ekosysteemimäinen työ kaikkinensa. Mutta sitten toisaalta esimerkiksi tämä lasten ja nuorten terveyden edistäminen ja hyvinvointi on sellainen kokonaisuus, joka niin kuin hyvin sopii myöskin tämän ekosysteemimäisen kehittämisen kohteeksi, koska siinä on isoja yhteiskunnallisia tavoitteita, kuitenkin myöskin taloudellisia mahdollisuuksia, ja siellä on paljon myöskin tekemistä ja osaamista ja rakenteita jo olemassa myöskin. Joo. Ekosysteemistrategian tavoitteena tämän korkeakouluyhteisön osalta oli saada aikaan vaikuttavaa kehittämistyötä, ja tässä strategiateksteissä todetaankin, että tulevaisuuden kasvu luodaan ekosysteemeissä. Millainen on sun ihanne visio meidän alueen rohkaisevista ekosysteemeistä, joista syntyy innovaatioita? No, tässä strategiassa tehtiin sellainen eronteko niin kuin yritysvetosten liiketoimintaekosysteemien ja sitten yliopisto-, korkeakoulu-, tutkimuslaitosvetosten tietoekosysteemien välillä sekä niitä yhdistävien innovaatioekosysteemien osalta. Ja tämä niin kuin oleellista tavallaan on se, että vahvistetaan niitä yritysten liiketoimintaekosysteemeitä ja sitä yritysten itse organisoitumista siellä ja tavallaan etenemistä tämmöisen ekosysteemimäisiin liiketoimintamalleihin ja sen tyyppisiin asioihin. Toisaalta on tärkeää vahvistaa myöskin meidän korkeakoulurakenteita, yliopistorakenteita, oppilaitosrakenteita, kaikkea sitä osaamisen tuottamista. Mutta ehkä kaikkein niin kuin isoin asia niin kuin tästä ekosysteemikehittämisen näkökulmasta on nimenomaan se innovaatioekosysteemien kehittäminen. Ja. Siis sellaisten tilojen, prosessien, alustojen niin kuin rakentaminen Etelä-Pohjanmaalle, joissa nämä eri osapuolet tuodaan yhteen ja saatetaan yhteistyöhön ja tavallaan niin kuin erittäin tavoitteelliseen ja määrätietoiseen yhteistyöhön. Millainen osuus sä koet, että tässä kokonaisuudessa on erilaisilla tahoilla, esimerkiksi yrityksillä, justiin tutkijaorganisaatioilla ja sitten vaikka elinkeinoyhtiöillä tai kaupungilla? Tämä niin kuin lähtökohta tosiaan tässä ajattelussa meillä on se, että kaikkien toimijoiden pitää pystyä toimimaan tavallaan niin kuin omista lähtökohdistaan ja omilla edellytyksillään ja olla mukana siinä yhteistyössä. Yrityksille niin kuin tärkeintä on tietysti se, että ne tuottavat asiakasarvoa, omistajilleen omistaja-arvoa, ja tavallaan se on se juttu. Ja vastaavasti sitten yliopisto-korkeakoulumaailmassa niiden menestystä mitataan omilla lähtökohdilla, tai niin kuin omista lähtökohdista ja omilla mittareillaan. Ja tavallaan niin kuin juuri tämä innovaatioekosysteemeissä ja niillä alustoilla, niissä prosesseissa tehtävän työn pitäisi pystyä niin kuin, tai ne pitäisi pystyä organisoimaan siten, että kaikki osapuolet saavat niitä hyötyjä, jotka ovat niille tärkeitä. Ja se edellyttää niin kuin todella päämäärätietoista ja todella tavoitteellista niin kuin työtä. Ja siinä niin kuin tietysti kehittämisen ammattilaiset tulee mukaan, niin kuin vaikka Into Seinäjoki tai muut vastaavat välittäjä- ja kehittäjäorganisaatiot, jotka tulee mukaan niihin
niihin yhteistyöprosesseihin. Joo. Millaista hyötyä sä koet, että tämä on aika iso niin kuin teema ja iso kokonaisuus, saattaa olla vaikea ymmärtää, kun puhutaan tietoekosysteemeistä, innovaatioekosysteemeistä ja sitten liiketoimintaekosysteemeistä, mutta että jos voitaisiin oivalluttaa jotenkin yrityksiä, erityisesti siitä, että se tulevaisuuden kasvu tosiaan luodaan siellä ekosysteemeistä, niin miten me voitaisiin niin kuin kertoa siitä hyödystä jotenkin tosi konkreettisesti, osaisitko se sanottaa sitä? No joo, osittainhan tässä on tietysti niin kuin uutta sanastoa myöskin kuvaamaan sellaista toimintaa, joka on ollut jo olemassa. Aivan. Mutta toisaalta niin kuin, vaikkapa nyt sitten siellä elintarvikepuolella on niin kuin jo olemassa paljon sellaisia ekosysteemimäisiä rakenteita, jossa esimerkiksi elintarvikejalostaja on niin kuin se keskeinen yritys ja sen ympärille niin kuin organisoituu monenlaisia erilaisia toimintoja. Mm. Ja se on jo sinällään ikään kuin esimerkki hiukan tällaista niin kuin ekosysteemimäisestä toiminnasta. Joo, aivan. Jos siitä vielä otetaan sit niin kuin tiettyjä ajatuksia, joita tähän niin kuin uuteen ekosysteemimäiseen liiketoiminta-ajatteluun liittyy, esimerkiksi niin kuin yhteisiä kehittämisprosesseja ja tavallaan niin kuin vastuun kantamista sen koko ketjun, koko ekosysteemin eteenpäin menosta, niin näihin nykyisinkin asetelmiin on mahdollista sitten tuoda vielä niin kuin uutta lisäarvoa. Et tavallaan ei pidä ajatella myöskään niin, että tämä puhe ekosysteemeistä on vaan ikään kuin uutta sanastoa vanhoille asioille, vaan siellä on myöskin aidosti uusia niin kuin asioita, joita yritysten kannattaa myöskin tarkastella ja ottaa käyttöön. Joo, hyvä. Ja mä uskon, että täältä New Knowledge Interfacein sivulta itse asiassa sieltä löytyy monia eri tuloksen, niin kuin hankkeen tuloksena syntyneitä työkaluja ja tietopaketteja meille kaikille ekosysteemeissä toimiville niin tutkijoille kuin yrityksillekin, niin osaisitko sieltä nostaa jonkun, mihinkä kannattaisi tutustua? No, tämä ekosysteemistrategia on tietysti yksi näistä. Joo. Niin kuin keskeistä asiakirjoista, ja sitä me ollaan rakennettu niin kuin siltä pohjalta, että siinä on tavallaan niin kuin tämmöinen valistava osa, siis se, että tämä ajattelu, johon strategia perustuu, että sitä omaksuttaisiin eri toimijoiden joukossa mahdollisimman laajasti. Joo. Ja sitten siinä on tämmöinen analyysiosa ja sitten on toimenpideosa. Joo. Mutta että mä niin kun ajattelen, että ne toimenpideasiat esimerkiksi ei koske nyt kaikkia tahoja välttämättä, mutta se, että niin kun ekosysteemin ajattelun omaksuminen tai itsensä altistaminen sille ja oman toiminnan arviointi myöskin siitä näkökulmasta, että miten me tässä maailmassa toimitaan, niin vie jo niin kun eteenpäin. Joo. Eli aika pehmeitä työkaluja siinä mielessä. Joo, mutta lisää ehdottomasti ekosysteemikyvykkyyttä meidän alueella. Joo, kiitos tästä haastattelusta, Jari, ja ei muuta kuin seuraavia studioita kohti. Moikka!